Volvon hyvä ajettavuus säilyy tilanteessa kuin tilanteessa. Etupyörät ovat kaksoisjousitettu. Jousitus on MacPherson-tyyppinen. 5-vaihteinen ykköskytkin manuaali peräytin vaihteella sekä peräytin valolla. Takaa nopean kulun niin eteenpäin kuin taaksekin. Autoon on sijoitettu uudenaikainen jarrutusjärjestelmä. Isot jarrulaikat ja massiiviset jarruiekset takaavat pysähtymisen tilanteessa kuin tilanteessa. Punainen väri takaa sen, ettei jää huomaamatta peräsuolen vajaatoiminnasta kärsivältä naapuriltakaan. Lisävarusteena saatavilla ahdin sekä kattoluukku. Volvo, myös illalla.